Näin. Ja nyt meillä on Amandan kanssa. Pitäisikö sun kuvata silleen vaakareunassa silleen, että siinä on niitä vitun kroppeja? Oikea haastetta. Missä me nähdään silleen, että me ostetaan kummallekin omat lahjat. Ja kumpikaan ei tiedä, mitä se on. Ja me näytetään ne toisillemme ja vähän ne reaktiot. Ja ne ei siis tiedä, mitä me ostetaan niille. Ja siis meille, niin. 100% originaali videoidea. Mä menen ensimmäisenä, joten kaupan sisälle. Ja nyt mä etsin Amandan lahjan. Ja nyt katsotaan ensin kaikki euron jutut läpi, jos täällä on jotain. Totta kai sä menet sinne euron osastolle ensimmäisenä, vitun köyhä. Juttuja. Ei näytä olevan mitään, mitä mä tarvitsisin. Sunhan piti ostaa lahjalle toiselle, niin mitä sä nyt itsestä rupeat puhumaan ja omista tarpeistas. Mennään nyt etsiä Amandalle siis lahjat. Ja on vähän jännittää. Mä tiedän kyllä mitä mä aion ostaa, sillä tarkka suunnitelma on mulla muistissani. Mutta tässä kohtaa mä leikkasin melkein puolet videosta, koska se selitti oikeesti jotain vitun paskaa koko lopun videoa. Ja mä en pakkaan näyttelemään sitten ottaa Amandan numeroa. joo, ja siinä tossa toisessa asiassa ei ollut mitään reagoitavaa, niin ihan vittu sama, mä vaan leikkasin pois. Niin, tämä on maski, koska se on niin. Moi! Mä näytän tähän 4 kalvautusajalla paljon lyhyellä kässäin kirjoituksella tätä videota, mutta tää on mun seuraajille ja muillekin ihmisille, jotka katsovat näitä mun videoita. Tämmöinen huomion varaus, että mun videoita, mitä mä olen kuvannut itse, ei saa käyttää muussa sosiaalisessa mediassa ilman mun antamaa lupaa. Ja mun luvan saa, kunhan voin kertoa millaisen tyyppisen videon aikoo tehdä musta. Että fan-edittäjä ja muita saa tehdä tietysti. Ja saa tietysti tehdä niin fan-edittäjä esimerkiksi TikTokiin. Mutta missään nimessä mihinkään YouTubeen tai muuhun ei missään nimessä saisi niin ilman mun lupaa kuvata varsinkaan mitään tämmöisiä nettikiusaamiseen liittyviä videoita. Kun minua nettikiusataan nimenomaan minun videoistani, ja minä en tästä asiasta tykkää, ja hän tietää, joka tätä videota nyt varmasti ehkä katsoo, niin tietää ihan hyvin itse, kuka hän on ja miksi hän tekee tätä. Mä en ikinä olettanut, että näin tulisi oikeasti tapahtumaan. Mutta mä siis voin haastaa ihmisen oikeuteen tai soittaa poliisit rikosilmoituksen, koska se on nettikiusaamista ja se ei missään nimessä se on laitonta, jos ottaa mun videosta esimerkiksi klipin ja käyttää sitä sosiaalisessa mediassa julkisesti. Se on mun hyväksikäyttöä. Ja muuta. Se on nettikiusaamista. Ja sen kaikki ne videot voidaan repostaa. Melkeinpä kaikki. Ja mä vaan toivon, että tätä ei tapahtuisi enää. Koska se ei mullekaan ole kauhean kivaa, kun ihminen itsessään ei tiedä, mistä tai miltä musta tuntuu. Niin kuin minulla itsenäni, kuinka paljon mä kärsin henkisesti jopa ilman niitä videoita. Ja koko loppuajan tää tyyppi harrastaa jotain paskanjauhantaa tämän videon aikana ja selittää jotain aivan turhan päivästä siitä, kuinka se vitun oma elämä on perseestä. Joten ehkä me skipataan vaan tuohon loppuun, siinä ei oikeastaan tapahdu mitään ja
Ei edes skipata vaan. Mä lopetan tämän videon nyt tähän. Hei hei, vittu tää on ihan perseestä.